Bosch on siitä mainio moottorivalmistaja, että sieltä tulee oikeasti se moottorin suorituskykyä ja käytettävyyttä parantavia päivityksiä, eikä pelkästään virheenkorjauksia ja jotain semmoisia, mitä ei ajaja edes huomaa, mikä nyt yleensä on tapana. Ja nyt myöskin tähän SX Performance kevytsähkömoottoriin on tullut tämmöinen päivitys. Niin, morjesta. Tämä asiahan oli otsikossa tuossa kesällä vahvasti, kun se yleisin tämmöiseen käyttöön tehdystä bossilaisista CX Performance Gen 5 niin sai merkittävän parannuksen päivitysten myötä, eli maksimivääntö nousi 85-100 Nm, maksimiteho nousi 600-7,5 Sitten ikään kuin se vahvistus, kuinka paljon se vahvistaa sitä polyvoimaa, nousi 340% 400%. Ja vielä tuli yksi uusi ajomoodi, EMTV Plussa. Onkin vähän niljakkaan näköinen mäki. Ui, purr! Kuten sanottu. Ja jopa siihen edellisen sukupolven Gen 4 on tullut päivitys. Sehän taidettiin alun perin päivittää 75 Nm 85, mutta nythän siihen tuli sitten vielä tämä sama tavallaan vahvistus 340-400%. Ja myöskin tämä EMTP Plussa tuli myöskin niihin vanhoihin, jos ne vaan on tätä Smart-systeemiä, mikä on kyllä aika hyvin. Piikkiteho pysyi samana ja myöskin se vääntö siinä 85. Ja nyt sitten olisiko ollut viikko takaperin, kun pistin Boschin Flow Upin kännykästä päälle ja kytkin sen tähän pyörään, niin sanotaan päivitys saatavilla ja ajon sen päivityksen, niin tässä SX:ssähän on tätähän ei ole kuin yhtä versiota, yhtä generaatioa, niin on 55 Nm vääntöä, niin se oli päivittynyt 60 se maksimivääntö. Eli nyt kun täältä appista menee tähän Custom Riding Modes-tilaan, täällähän on siis kymmenkunta näitä ajamoodeja, joita voi sitten myöskin niin kuin räätälöidä. Mutta täältä kun katsoo, niin Max Torque on nyt 60 Nm. Kyllä oli ennen tosiaan 55. Max Power eli suurin piikkiteho on pysynyt 600, se ei muuttunut mihinkään. Mutta sitten taas esimerkiksi tänne valikkoon on ilmestynyt se EMTP Plus ajomoodi, jota niin kuin, siitä oli ristiriitaista tietoa etukäteen, että tuleeko se tähän SX-moottoriin vai ei, mutta näyttää tulleen. Ja se niin sanottu vahvistuskerroin nousi kanssa siitä 340 siihen 400, mitä toisillakin moottoreilla, eli ihan merkittävä parannus. Mä nyt siis sitä vanhaakaan EMTPtä, no voitaisiin nyt pistää kuriksi toi päälle toi EMTP Plussa. En ole käyttänyt EMTPtä, siis se on mulla ollut niin kuin vahvimpana, kun tähän pystyy 4 valitseen kerralla käyttöön, niin se on ollut mulla se vahvin, että turboa mulla ei ole ollut ollenkaan. Enkä mä sitä EMTPtäkään ole juuri tarvinnut, koska se on jo aika railakka. Mutta taas niin turboon verrattuna sanotaan, että tämä Plussa on niin kuin vähän järkevämpi ja tämmöinen niin kuin luonnollisempi siihen nähden. Mutta luulen, että ei kauheasti tule käyttöön. Semmoinen jännä ikään kuin seuraus tästä on, että kun tämähän on niin kuin vaatinut kauheasti kadenssia, että sen maksimin saa ulos, se on ollut siis jotain vähän toista 100 RPM, niin nyt kun se koko käyrä nousi ylöspäin, niin se saavutetaankin jo niin kuin alle 100 kadenssilla se piikkiteho. Ajattelin, kun tuossa on tuommoinen mäki, missä sitä piikkitehoa todellakin tarvitaan, niin kokeillaan nyt tätä EMTP-modea, että miltä se tuntuu.
Nyt ei olla vielä siinä jyrkässä mäessä eikä siinä EMTP Plussa moodissa, mutta nyt rupeaa jyrkkeneen. Nyt EMTP Plussa päällä. No niin. Kyllähän se hyvin kiipeä. Se lopussa vähän pudotin niin kuin kadenssiakin siitä totutusta, niin ihan niin kuin tuntuisi. Se, mun mielestä se tuntui tuossa ihan normiajossakin se väännön nosto, koska kyllähän se niin kuin tosiaan tekee tason noston kokoiselle käyrälle. Ja tää on ihan selvä tämmönen, en nämä yleensä kamerassa miltään näytä, mutta on tosiaan semmonen mäki, että tarvitsee jo apua aika lailla meikäläinen, niin ja höyfältään tää vaikuttaa. Mitä rätinää sieltä tuli, mutta tässä on varmaan täältä sähköasemalta jotain töitä menossa. Ihan niin kuin olisi äsken räjähtänyt, kysytään tosta. Katsiiko sinne mennä? Aha. Mikähän tyyppi se oli, kun lähti karkuun, kun mun piti jututtaan tulla. Kaiken kaikkiaan ollut kyllä tosi tyytyväinen tähän kevytsähkökontaktiin. Ainoa mikä ärsyttää ihan hitosti, että tuossa kun vaihtaa siis avustusmoodia, niin siinä on tommonen puolen sekunnin, maks sekunnin viive. Ja kerkee niin jo miettiä, että eikö se mennytkään perille, painapa toisen kerran. Kun Shimanossa se menee niin heti samalla kun sä painat nappiin. Tässä on tommonen, tiedä onko sitä puoltakaan sekuntia, mutta riittää näköjään hämmentämään. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon ja hei, jos sulla on kokemuksia näistä päivityskuvioista, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin. Nähdään taas. Moro moro! Sen verran vielä sanottavaa tuosta Boschin appista ja niistä päivityksistä, niin toimii kyllä kun nyt saksalainen kone toimii. Eli kertaakaan ei ole mikään päivitys jäänyt kesken tai katkennut yhteys välillä tai tule mitään erroreita, että joka kerta toimii alusta loppuun, kun näitä toisenlaisiakin esimerkkejä tässä on ollut.